Ja mä oon tosiaan Luna ja niin. Mun äiti tosiaan on lännen ratsastustallilla ja mä oon nyt tällaisella maatilalla. Äiti välillä aina tulee moikkaamaan mua. Ja mun nimi on Luna ja tervetuloa tähän videoon, missä esitellään meidän tallin. Tää on oikeastaan maatila, mutta ihan sama. Mun sanat menee nyt koko ajan sekaisin. Ja me nyt esitellään kaikki meidän tallin asukkaat, myös kaikki tavarat ja semmoset. Ja mä oon Luna, mä oon siis lännenratsastuksen sanat menee sekaisin. No, sen mä sanon jo. Ja mulla on tällaiset isot söpöt silmät. Ja tällainen ruskea, aika isokin täplikäs ja muuten valkoinen ja niin. Tällainen varsa. Ja nyt olisi aika kutsua seuraava. Meinasin sanoa potilas. No, seuraava esittäytyjä. Tuuks sä? Moi. Ja mä oon tällainen. Ja tosiaan kaikille meistä voi laittaa nimiehdotuksia, paitsi no Lunahan sanoi, että hänen nimensä on Luna, niin ei sille. Muille joo. Mä oon tällainen poikaheppa. Hieno, vaalea tukka ja harja ja häntä ja ruskea muuten ja vähän valkoistainen kaviota. Ja mä tykkään tosta mun valkoisesta raidasta, mikä onkaan. Ja hei, tuutteko te jo esittäytymään? Moi, ja mä oon tosiaan Aasia, tällainen harmaa. Ja siinä oli jo tarpeeksi nimiehdotuksia. Moikka! Moi kaikki! Mä oon lehmä ja niin, tässä pitää sanoa. Mikä video tää on? Ei mitään. Ja mulla on tällainen häntä ja tietenkin en nyt sekaannut Lunaa. Luna tuolla pelleilee, mitä tekeekään. Ja niin, eikä tässä mitään ihmeellistä. Mä haluaisin kivan nimen. Ja varmaan joku söpö. Se olisi kiva. Miau. No, mä oon tosiaan tällainen kissa ja mä tahtoisin jonkun tosi söpön nimen ja kivan. Ja miau. Mutta moikka, eikä tässä muuta. Moi. Mä oon tällainen pässi ja mä oon silti vähän jekkuiden välillä. Anteeksi, mitä? Ei mitään, Luna. Tosi uskottavaa. Uskokaa jos haluatte. Joo. Mulla tässä jotain pelleilee. Mä oon tällainen musta pässi. Ja niin, siinähän se olikin. Hai. No, mä oon tosiaan hirvi ja mä oon tällainen ruskea, näin kolhientunut ja näin, mutta yhä tällä hengissä ollaan ja ruokaa syödään. Tässä on tosiaan tällainen laatikko, johon kuuluu tällaista porkkanaa ja omenia ja muiden eläinten ruokaa. Moi, mä oon tällainen. Moi, mä oon panda ja no, mäkin tahtoisin jonkun tosi söpön nimen tai tällaisen vauhdikkaan. Kun mä tykkään tosi paljon liikkua. No nyt panda siellä kameran vieressä. En. Kesken tää video.
Joo. No, niin. Moikka. Miksi mä puhuin tällaisella äänellä? Moikka. Mitä ääntä sä sekoilit? Se oli vahinko. Ei varmaan. Moi. Mä oon Koira ja mä tahtoisin jonkun sellaisen tosi vauhdikkaan nimen. Tai sellaisen uljaan. Vaikka mä kovin uljas olekaan. Joo. Moikka. Tässä on talikko, jolla otetaan hevosten tarhasta kakkaa. Tässä on harja, jolla aina siivotaan kaikki maailman kakat ja muut liat. Tässä on ämpäri ja tänne voi laittaa esim. Vettä. Moi, mä oon tosiaan porsas ja tällainen vaaleanpunainen ja mä tahtoisin jonkun sellaisen, postyylisen nimen. Onko se sana? No, moikka. Tässä on tällainen heinäpaali, tällainen heinältä näyttävä palikka, mikä onkaan. Ja tää on tosi kiva ja mä syön sen. Sori, että mä kaadoin tän koko kameran. No. Hei Luna, mitä sä siellä teet? No täällä on heinää, hei. No älkää nyt tulko. Älkää nyt menkö. Yes. Moi, mä oon Possu ja tahtoisin joku sellainen, en mä tiedä, karkurin nimen. No ei ehkä, mut on se söpönimikin aina tosi kiva nimi. Niin ehkä sellainenkin on kiva, mut moikka! Moi! Ja mä ajattelen, että mun nimi voisi olla joku Nipsun tyylinen, mutta ei ehkä Nipsu kuitenkaan. Mut te voitte päättää sen kommenttikentässä. Kukko kiekuu. Mulla on ihan mainio tehtävä. Mä kyllä kerran mukamas herätin noi hepat liian aikaisin. Mutta oikeas mä herätin ihan oikeaan aikaan. Hei. No, ei nyt mitään. No, moikka. Kulta kukko. Ja mä oon siis kana. Kotkot. Jyviä. Missä ne on? Lähettäkää mulle jyviä. No. En mäkin tähän jonkun söpön nimen. Aika lailla kaikki sanotaan vaan, että söpö tai joku vauhdikas nimi tyyliin. Mut joo. Pot. No. En mä nyt potkupottele. Tää on kamera. Moikka. Tässä on tosiaan tällaisia porkkanoita ja tällaisia oransseja pikkuloita. Ne on mun herkkua. Luna, ota ne siitä. Moi, mä oon Pupu ja... Mä tahdon söpön nimen. No, toi Pupu jääkö enää pelastu pässiä. No, mä oon tällainen kilpikonna ja... Mulla on ihana kilpi. Ihana koti. Onks teidän lempieläin muuten kilpikonna? Kannattaa sit olla. Ne on ihania. Kattokaa nyt mua kuinka söpö mä oon. Hei! Ai niin, tää oli kamera.
Moi! Mä oon tällainen siili. Ja tää on mun piikki päällä. Moikka! Ei tarvitse nyt olla noin masentunut. No joo, mä haluan ruokaa. Tässä on tällainen puupuomi, jota just hevoset voi mennä. Tässä on tällainen ruohopaali, mitä just hevoset voi syödä heinäpaalin lisäksi. Ja niin. Tässä on tällaisia jyviä, mitä just kanat voi popsia. Ja tää on tällainen söpöpaketti. Tässä on tällaisia vehnien kuvat. Tässä on vielä hevosen ruokaa, tällaista ruskeaa, tällainen sama söpöpaketti ja tällaista hevosten kuvat. Tai varmaan tarkennan nyt. Näin. Ja tässä ne nyt olikin. Ja kiitti kun katsoit tämän videon. Ja pekuttakaa tää video, jos tykkäsitte. Tilatkaa mun kanava, jos et vielä tilannut. Ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Nähdään ensi videossa. Moikka!